No niin, kukas täällä on? Jesse Ylitalo Riihimäeltä 13 vuotta ja voitin just Karinkannun koko kilpailun. Hieno, kuka menee valjaisiin? Tämä Verttiponi. Vertti. Juu. Onko normaali reenilenkki tulossa? Juu, ihan vähän lennompi kuin normaalisti. Okei. Muuten. Muistatko montako osalähtöä ajoit Karinkannuun? En kyllä nyt muista. Tuliko osakilpailuvoittoja? Tuulihan niitä yksi. Joo. Joo. Missä kohtaa rupesi tuntuu siltä, että saatat pärjätä siinä? Ekasta. No, sitten kun mä olin saanut ton kannun käteen. Sitten rupesi olemaan niin kuin varma? Juu. Okei. Oliko tavoitetta, kun läksit siihen kisaan? Voittaa, totta kai. Oliko tavoitteena? Juu. Rehellisesti? Joo. No miksi sitä muuten lähtisikään? Niin. Aivan, kyllä. Miltä maistuu? Aivan hyvältä. Tää ei oikein paremmalta voisi maistua. Juuri näin. Nyt on syöty vähän kakkukahvia Joo. ja sitten ollaan palaamassa vissiin vähän arkeen, eli sama työ jatkuu, eikö niin? Juu, näin on. Kyllä. Mitä sitä jälkeen? Mitä seuraavaksi? Ei, jatketaan elämää normaalisti. Ei nyt ihmeempiä on nyt tapahtumassa. On hommat hyvällä mallilla, voittajan ruusut kotitallilla. Kun yhdessä me tehdään, niin pääsee voittaja kehään. On hommat hyvällä mallilla, voittajan loimi kotitallilla. Yhdessä kun tehdään, niin pääsee... Lähdettiin reenilenkille tässä porukalla ja sankari itse tulee tuolla perässä. Jesse, miten menee? Aivan hyvin. Toisen ponis yrittää syödä, mutta... No, Tulee pettymään. aina kun ruumiin osa mitä et tarvitse, niin se syö. Oh. Kauan sä oot Jesse harrastanut? Koko ravihommia? ikäni. Koko ikän? Joo. Niin sanotusti pienestä pitäen, niinkö? Juu. Hyvä. Kauan sä oot ajanut kilpaa? 5 vuotta aika lailla. Ja paljon sulla nyt on ikää? 13. 3 vuotta, 3,5 vuotta. 3,5, joo. Aivan. Ei se, vuodet menee niin nopeasti. Ei sitä itsekään muista. Kyllä. Mikä on tavoite? Siirtyä hevosiin. Oikein. Kuka on suosikkiohjastaja? Hannu Torvinen. Hyvä. Miksi? Se osaa ajaa aivan hyvin. Kyllä. Mikä on hankalinta ollut tässä ponihommassa? No, joidenkin hevosten kovapäisyys. Joo. Onko sulla semmoisia epämukavuusalueita, mitä et tee mielellään tässä hommassa? Ei nyt oikeastaan. Tämähän on siitä hienoa hommaa, että tää on aika rehellistä touhua, että kaikki hommat ne on vaan tehtävä, halusta tai ei, jos tässä meinaa jotain niin saavuttaa, eikö niin? Joo, Kyllä. Mites koulu menee? aivan hyvin. Entäs jos mä kysyn opettajalta, mitä se on mieltä? Jaa, no en tiedä, toivottavasti sama. Joo. Mikä on koulussa parasta? Kotiin pääseminen. Mitäpä tässä valehtelemaan? Niin, Mikä on huonoin? Sinne lähteminen, niinkö? niin, joo. Just näin. Elikkä autossakin on istuttu. On sitä tullut aika paljon istua. Ajaksää itse vai onko iskätään äiti kuskin? Ja no, ei voi kyllä paljastaa, mutta kerrota, joo. ei kerrota sitä. Eli sä ajat Ei kotiin ravei pimeällä aina, Joo, pikkuteitä. joo. Joo, hyvä. Ei se oikeesti aja poliisit. Unohtakaa toi. Pysytkö sä se perässä? Ei tarvitse päälle ajaa. Tässä tulee reenailtua aika paljon poneja. Tätä ajatees taas. Hölkkää. Joo, hölkkää, ravia, vetoja. Laukkaa kuulemma. Joo, laukkaakin. Joo, eli ponnit vaatii vähän laukkaa silloin tällä. Joo, niiden paikat aukeaa aika hyvin siinä. Joo. Käydään tuolla kääntöpaikalla kääntymässä ja sitten mennään kävellen pellon kautta kotiin. Tai ei nyt pellon, vaan siinä on semmoinen peltolenkki, että sen kautta talliin.
pitää olla unelmia, jos meinaa jotain saada. Uskalla ottaa riskiä. Ne sanoo, ettei vara venettä kaada, mut jos pelkäät kastuu, voit heittää sun hanskat tiskiin. En turhi kelaa, en hanskoi heitä. Siis kato nyt meitä, kun tervehdin teitä. Kyllä tää hyvältä nyt maistuu. Täällä eiliset vaikeudet pois haihtuu. Älä tyydy selittää. Eli oliko niin, että seuraava tavoite on ensi kesän kuninkuuskisa? Juu, Kukas siellä voittaa ohjastajista sen kisan? toivottavasti minä. Hommat pelittää, sohvalta voi huudella kuka vaan. Näytän jotain oikeesti mukavaa. Siis hyppää kyytiin, pyydän, halu et oo tässä mukana. Täältä kyllä pesee, se on meidän Jesse. Ja tarvittaessa huuhtelee, oha se jee. On hommat hyvällä mallilla, voittajan ruusut kotitallilla. Onko siellä mitään kiviä toisella puolella, että paljon voi päästä sinne päin? Ei mitään, on tullut vaan. Meni tavallaan aika läheltä. Juu, Mikäs se oli? tavallaan. Joo. Nyt se hyökkää. Älä nyt aja sen päälle. Onko tää töötätä siihen? Ei säikytellä, ei säikytellä. Sen lisäksi, että onnistuu tää ponihomma, niin täällä vedetään peltoa ympäri Mondeolla. Kunhan ei vedetä katonkaattoa ympäri, siitä oli jo puhetta tänään. Niin oli muuta. Noniin, rauhoitas vähän. Mikäs sulla oli ajatuksessa yläasteen jälkeen lähteä kouluun? Kuorma-autopuoli. Rekkamieheksi? Joo, tai sitten kuorma-autoasentaja. Okei. Kuitenkin kuorma-autoalla tollaset. Eli käden pitää saada rasvaa. Eikö? Joo, pitää. Mikäs on kakkosvaihtoehto? No ykkösenä nyt menee varmaan sitten logistiikkaalla ja toisena sitten raskaan kaluston tai mekaanikko. Joo. Voiko hevosala olla sulle ammatti joskus? Mitä luulet? No kyllähän se on ihan mahdollista. Katsoo nyt vähän mihin valinnat vie. Kyllä, näin se menee. Mieshän puhuu viisaita. Juu. Siellä on sisko Janika ajamassa ponilenkkiä. Sisko seuraa sun jalanjäljissä, eiks niin? Joo. Ja sä jeesaat sitä. Juu. Tappelette sitä paljon? Aivan niin kuin Tarpeeksi. tarpeeksi. Okei, ärsyttääkö se sua? Joo. Sinä et sitä. Kaikki on sen vika. Ei tietenkään. Kaikki on se. Hyvä sisko. Eikö se ole? Juu. Jännittääkö kisapäivänä? No ei nyt enää nykyään niin paljon, että Missä kohtaa se jännittää eniten? loppusuoralla. Eikö se ennen kisaa jännitä? Ei. Okei. Mikä siinä loppusuoralla jännittää? No että voitetaanko? Okei. Mitäs jos sä oot johdossa ja pelkääkö laukkaa? Kyllä sitä saa aina pelätä. Niin. Paitsi jos on hyvin reenattu kuntoon. Kyllä. Niin sitten tarvitsee. Ja kädet on kultaa. Joo. Kyllä. No niin, kukas täällä on? Tässä on Kallela Country Gal, eli näin meidän kesken kirppu. Mistä kirppu on sulle löytynyt? Huutokaupasta nyt tämän vuoden huutokauppa. Ypäjältä. Ypäjältä. Oliko oma löytö? Juu. Mikäs sulla on tämänkaan suunnitelmissa? Päästä startille ja nyt aletaan opettamaan tätä. Hyvä. Eli tää on sun tuleva kilpahevonen. Juu. Toivotaan, että kaikki menee hyvin. Juu. Toivotaan näin. Niin pääsee voittaja kehään. On hommat hyvällä mallilla. Voittajan loimi kotitallilla. Yhdessä kun tehdään, niin pääsee voittaja kehään. No miten tähän pääsee? Arvaa, et oiko tietä löydä. Se on varmaa. Vati tuntei, kilsoi, hike ja duuni. Ja kun tarvii, niin paljon lisäpuita uuniin. Lisä sitä puuta uuniin. On hommat hyvällä mallilla. Täällä on meidän ponikuski istuu perheen hevosautossa ja odottaa aikaa, että
olisi se oma kortti, millä ajaa kisoihin, raveihin. Onko Jessellä vielä sanottavaa maailmalla? No, tossa olisi ponssia vailla paikkaa. Näin. Kiitos. Kiitos. Voittajan ruusut kotitallilla, kun yhdessä me